ollaan Armeen kanssa pelailemassa. Mä oon Finkino. Pelataan täällä Let's Playtä. Eli heitetään noin alkukamat pois tosta ja pistetään ne kuoppaan ja ruvetaan ihan pelailemaan tässä. Tapetaan ne lampaat aluksi. Mä käyn hakee puut. Mäkö tapan yksin nää lampaat? Siitä vaan. Aika kurjaa. Mulla on kohta 3 villaa. Otaks mä sullekin? Joo, vaan. Niin saadaan heti alkuun sen. Lehmän nahkaa, siitä sais armorit, mutta... No pyh. Armorit on nössöillä. Mä oon lehmä itsekin, niin... Joo. Ei saa tappaa lehmiä. Huomannut. Oho, täällä on lisää lampaita, mutta mä taidaan olla vähän eksynyt. Täällä on puut. No, siellä on metsä, täällä on lisää puuta. No kuole nyt! Mulla on nyt 5, enää 1 villa. Mulla on 10 puuta. Onko se siis tuo mettäs? Joo, mä hakkaan täällä meille puut. Paljon mä otan nyt puuta tästä alkuun. No. Ottaako joku 1 stackillinen? Vaikka. Voisi tehdä siitä jonkun pienen kopin tonne noin ja rupeaa yöllä vaikka mainaa tai jotain vastaavaa. Aivan mainota. Vai aletaanko heti tekee kunnon koti? No mä voin tehdä puuta tai hakkaa tässä puuta, niin jos sä rakennat sitä mökkiä. Ai missä sä oot? Mä oon täällä ylhäällä hakkaan puuta. Ai täällä on lumipio. Tuu hakee puuta. Juu, odotas hetki. Mennään metsään hakemaan puuta. Siinä on sellainen lauta. Tummia. Joo, tummaa puuta. Skype. Ei, en mä mitään skype halua pois. Tuossa on sulle kukka. Mitä mä sille? Saat olla kiitollinen toiselle kukan. Uusin tää puumaja. Hei, tee yksi tommonen puinen. Pikaksi. Niin. Saakeli, kun naapurit rällää mopolla. Mä laitan ikkuna kiinni, kun naapurit rällää siellä. Häh? Naapurit rällää mopoilla ja aiheuttaa häiriötä. Jaa. Mä voin tehdä itse sen pikin. Mä teen meillä kummallekin. Juu, mä teen nyt tässä. No, mä tein sitten itselleni 2. Hei, mulla on sulla. Siinä. Thanks. No mulla ei... Hei, pikki! No mikä sitten piti tää? Ai akse? Niin. No, mä menen hakkaan kiveä. Akseja sitten. Mä teen hakkaan kiveä. Ei. No, haluut sä 2 akseja, pikakseja? Kädellä voi vetää. Joo. Kädellä voi vetää. Kyllä. Tähän tähän kukkulalle talo. Joo. Tulee hieno. Sit se on huonompi rupee mainaa siitä, ettei jostain tuu jostain ulko. No tähän alas joku mainausrakennus erikseen. Joo. It's not so hard. Mä aloin tekee tästä rappusia. Joo. Ja hankin tästä samalla kato cobblestonea tai cobblea. Copper. Mitä copperi on? Paria. Mitä sä flippaat? Mitä? Miten sä flippaat copperstone? Eiks copper oo kuparia? Joo. Mut ei se stone oo. No, haittaaks? Copper. Enkäs löytänyt koalia. Olen hyvin pettynyt. Seuraava puuta vaan. Hei. Mä teen furnos. Joo. Hei, pöytitkö sä sen crafting table? No mä otin sen pois. Anna se tänne. No, odota. Tää on paljon sapliin. Missä sä oot? Hei, tähän lehmä farmi sitten. Missä hei, mä oon sun takanas! Vittu. Saa huijaa tolleen. Mihin sä heitit mulle? Siinä se pitäis olla. Se on jo mulla. Hyvä. Onks sulla raakapuuta yhtään? Raakapuuta. On.
paljon. Anna mulle, mä teen charcoali. Joo, odota. Tai no anna yksi. 4 tortsilla pärjätä. No. Kuulitko sä, että mä pyysin yhden? No, saat siitä pari. Pystyt tekemään vaikka puuta. Noin. Pitäis vähän hiiltäkin saada tässä. Niin ja tosiaan, että tykätkää ja kommentoikaa, jos kiinnostaa lisää videoita. Tää on vaan tämmönen testi nyt, että miten paljon saadaan katsojia. Miten paljon kiinnostuu. Voi helvetti. Juu, ja tosiaan ajateltiin, jos Skyblockia tai jotain adventurea alettaisiin pelaamaan, siitäkin voi kommentoida ja kyllä tykätä. Mä menen hakemaan ruokaa. Juu. Mulla on nälkä. Tai mä kuolen kohta nälkään täällä. Oikeesti mitään ruokaa. Oh, mulla on 12 hiiltä jo. Antakaa mulle pihviä lehmät. Anteeksi ystäväni. Mikä siellä on kello? Paljon siellä on aika? Mitähän? Paljon aika siellä. Onks päivä vai yö vai? Aurinko on jo laskemas. Kohta rupee talo tekee. Pitäis, mä oon tehny jo ekat reunat. Mitä? No. Jee, mulla on yksi tää ruoka täällä enää jäljellä. No niin, ruokaa kiitos. Jes, saan ruokaa. Ja syön. Onko se siis mainaamas? Joo, mainaan täällä hiiltä. Nyt löytyy kunnon hiilisuoni täällä. Hyvä. Mä syön. Syö pois. Onko sä pimeet? Ei. Mä oon tortsi täällä. Nyt meillä on yksi moodstone. Mulla on vielä päivä. Valo näkyy. No valo näkyy, mutta aurinko on laskemassa. Voi paska. Mä tuun sinne. Rakennetaan nyt sitten. Täällä alkaa jo punertaan taivas. Noni, tönä äkkiä. Täh? Sä rakennat sitä jo. Voi vitsi, puu loppu. Puuta! Joo, odota. Niin hyvää puuta. Heitä! Joo, tässähän. Mä teen oven meille. No tee ovi. Siihen tulee ovi, missä sä seisot, vai? No tossa, missä on toi yhden kolo. Perkele, on väärään paikkaan. Noni. Tää ei pistä sinne tortseja sisään, ettei sinne sisään spawni ketä. Juu. Mä teen vielä yhden korkeamman ja sitten tähän katto. Juu. Talo numero 1. Niin. Lassa jo tekee itseasiassa kattoo. Tossa on stäkki. Tähän blokkiin kiinni. Tai tähän korkeuteen. Mihin? Siihen? No tohon vaan niinku tolleen. Juu. Understood. Perkele. Perkele. Voi paska. Osataan klikata piste. Hä? Osataan klikata .com. Kyllä. Vähän missä klikkaat siinä? Pari. Vähän vielä lisää. Ja mulla on ne villat sitten. Mitkä?
villat. Hyvä. Te saadaan sänky tehty. Sänky? Minä teen koko ajan. Uva. Mä teen sen yhden lapioon, niin saadaan nuo lumetkin pois. No ei tarvi. Meillä on hieno lumilatti. Ota lumipallo. Voi kiusata. Voi jumala. Arvaa mitä, mä tajusin, että yksi näistä on musta. Näistä villoista. Niin mä en saa tehty kuin yhdessään. Yhden. Mä saan tehty vaan yhden, kun yksi on musta ja kaikki muut on valkoisia. Epic. Mitä sä nyt tohon laitat ton blogi? Mitä? Tähän. Se oli vahinko. Misklikkikö? Niin. Onks sulla copperstonea? Tai cobblestonea? 18. Nouhuraud. Tee lattia cobblestonesta. Mä menen tänne hakkaan yhden lampaan. Lattia cobblestonesta. Jes, mä sain villan. Mission completed. Oho. Lattia cobblestonesta aivan. Miks? Tulet ero. No ei sä puustakaan voi tehdä, kun seinät on puut. Miks sä osaat tehdä hienoa taloa? No jaa. Mä nyt tehdä cobblestone. Ui saa! Mitä? Mitä? Tuossa on skeletoni meidän oven takana. Kiva. En mä tee miekan nopeen. Mulla on jo. Hyvä. Ahaa, mä tapoin tää. Ja nyt mä käytän tää luu. Me saadaan. Tehän paljon tyylikkäämpi talo. No joo, mutta tää on tällainen aloitusta. No niin, nyt, nyt loppu. Lapio. Kädellä voi vetää. Kädellä voi vetää. Hei. Ei mitään helvettä. Ole sänkyyn. Äsken jatka oli seinän sisällä. Mitä? Niin. Ainakin tän mun näytön mukaan. Hei, siellä tuli päivä. No. Mä nukuin. Jaa. Cheater. Ei vaan. Nukuiks sä? Hei, täällä on creeperi. Niin, sitten. Se räjäyttää meidän seinän. No ei räjäytä, kun sä et anna se räjäyttä. Hei, mä näin tuo koiran. Mihinkään se on mennyt? Mä haluun sen koiran. Tuolla. Mut siellä on kaksi creeperiä ja skeletoni. Ei, mä en saanut tota gunpowderi ja. No, tarvitseeko sitä? Tarvitse. Mä oon TNT. Ja sit sä ettees räjäytä sitä. Meidän talo. Mitä vittua? Seuraava laajennus ei vastaa. Skip a click to call. Haluatko pysäyttää? En. Noni, siinä meni pikki. No me hankkii meille koira. Joo. Mä yritän löytää meille hiiltä ja. Muista, että et lyö sitä, se goes angry. Häh? Et lyö meidän koiraa. Joo. Sit tulee angry. Bird. Koira, lintu. Bird. Angry bird. Mun pitää tappaa tää creeperi täältä ensin. Miten tehtiin pistoneet? Ei sulla oo redstone. Niin, niin, mutta tehdäänkö ne redstoneilla? Kyllä siihen redstoneja tarvii. Mihin se koira nyt katos? Se lähti. No eikä lähte. Otti loparit. Mä kuulen sen. Mä en näe sitä. Hyvä. On ihan vammainen koira siellä saatu. Vittu, mitä? Skip a click to call, haluatko pysäyttää ennen? Mitä tää sekoo? Hyvä koira. Nyt sä oot mun koira. Hei, mitä? Onks sun ruokaa? No. Ei. Voi paska, tarttis ruokaa. Mulla on 3 pykälää ruokaa jäljellä. No meillä on kohta koira. Tarvitaan ruokaa. Mitä? Mihin se koira hyppäs?
Hei, koira! Mihin sä menit? Siinä sä oot. Tule. Tapetaan tää spideri. Hyökkää. Hyökkää! Mitä sä selität? Ei, mutta kun tää koira ei auta mua. Mä kuolen melkein spiderille, kun mun koira ei auta. Kiitos. No. Hyvä poika. Mulla jäi yksi HP, koska mun koira on kämänen. Mitä oikein Skype selittää? Tää paska. Ihan Skype. No, en saanut toista koira. Kun sille ei riittänyt yksi luu. No, tässä se koo. Meidän sulla puhelume katki. Meidän sulla puhelume katki. Ei, pitäis. No, jos on Skype seko, niin se on hyvin mahdollista. Niin on. Hei, nyt koira yritystä. Hyvä. Hyvä poika, tule. Mä tarvitsen ruokaa, käytä etsiä jostain safkaa. Mä menen mainaa meille kohti timantti. No et sä löydä. Nyt meillä on koira. Poika, tuu tänne. Sen nimi on Otto. Otto on hyvä nimi. Hei, mä löysin rautaa. Otto, tule tänne. Niin, kuka sanoo, että mä löydän timantteja? Rautaa löytyy kyllä. Nyt tänne, Otto. Senkin homo koira tulee. Mihin se meni? Onko se vähän vammainen, hei? No, nyt se tuli. Istu siinä. Istu! Hyvä, siihen jäät. Hei, mulla on yksi HP, mun healthi teitä takaisin. Mitä mä teen? Syöt. No. Se on se ongelma, että mulla ei oo mitään ruokaa. Ei oo mullakaan. Tää on lehmiä. Oh, sori. Tuo on viidakkokin näköjään. Lag. Hei, mä sain 2 pihviä. Mulle kans, kiitos. Mä annan sulle yhden. Se on vaan raaka vielä. Tuo tänne. Mä tuon talollassa. Ei talolle ku maan alle. Mainaa täällä, mä talolle tulos vähän aikaa. Ootas nyt, kun mä paistan tän eka. Hyvä. Hei, mä löysin lisää ironii. Rautaa. Rahan tulo ei voi estää. Onhan sul tortse? Oo. 23. Teijät tortseista mulla on mitään vittua sä piippaat. Saatan paska. Noin. Meillä on 3 charkoa liiviä chesteissä ja mä tuun sinne. Hyvä. Koska sun pihvi on valmis. Missäs kerroksessa me ollaan? 4-6. Siis kaivaksä vaan niitä rappusi. Jep. Mitkä mä aloitin. Jep. Hyvä. No. Oot jaksanut kaivaa. 12 kerrokseen vai mistä ne nyt alkoi ne timantit? Ne alkaa jo 18 kait. Ok. Mä muistan sen. No joo, mennään 11, se on hyvä. Tai 6. Niin. Kattoo niin miten pitkälle jaksaa mainaa. Hei, tossa on sulle pihvi. Thanks. Noni, siitähän tuli helttiä. Jumalauta. Paljon sulla on nyt näitä ruokahommia? Paljon sulla on sitä ruokabaaria tai sitä? 3 kokonaista vielä. Tai niinku 3 kokonaista ja 1 puolikas tyhjä. Hei, mä löysin hiiltä. Mä en ymmärtänyt. Paljon sulla on sitä koalia? Koalia. 3-2. Maino kaikki mitä löydät. Joo. Näistä alustasta tarvii. Mitä sä, minkä sivu? Hei. Ai, älä lyö. Sori. Kannattaa tulla siihen eteen. Ei nyt, missä mä oon? Tossa. Noin. Missä mä oon tossa? Kyllä. Kuulostaa järkeltä. Oho. Mitä screenshotteja? Mulla on 3-1.
Mainataan. Mä haluan löytää jotain. Mä en vielä löytänyt mitä. No, vaikka mitä. Liikaakin. Arva mitä. No, tänne soita. Olisin timan. Etkä löytänyt. Tänne. Mistä sä tiesit? Mistäköhän tässä kerroksessa ei oo timantti? Miksi? Jaa. Voi joku screenshotti. Aina se heittää 2-4, 2-3. Onks sulla muuten sellaista craftboxia mukana? Ja muistakaa tosiaan tykätä ja kommentoida, jos haluatte lisää. Joo. Se ois sit. Nähdään taas ensi jaksossa. Part 2. Se ois sit. Hei hei. Moro.